helppo houkutus. Ihan niinku tukkaset on liian suuri koukutus. Make a move, mikä on sun keino? Tukkasillekin löytyy jopa parannuskeino. Siksi meistä tosi moni päivittää playsaa. Sen takia kaduilla sä meitä et nää peissaa. Silti sä kuulet meistä keikoilla. Valovuoden edellä teistä heitolla. Ulos puskemassa ollaan taas uutta teippiä. Ihan ku Chuckita meille lasten leikkiä. Jo mä jää kota säkkä chillaan niinku dämmäk. Aivan sama mitä vaatteet mulla on päällä. Palkka tuli tilille joten on aika pay. Pirisee Nokia jossa on prepaid. Kaikki on suunniteltu eli premeditate. Tee siirtos, mä teen oman checkmate. Luulit että lopetin Niin, tässä taas ollaan satana. Korvaushoidosta vittuja on otettu varmaan joku 3 milliä. Kyllä mä tänään otin enemmän kuin vituttaa satana kaikki taas lolit on hävinnyt, mut no on tossa nyt sanotaan ei voi valittaa, koska on yksi loli vielä. Mä oon syönyt yhden lolin joku 2 tuntia sitten. Sitä enemmän söin vissiin vielä pari lolia, niitä pyörit on lattiolla. Niin kyllä tässä on syöty, mut 2 lolilätkää piti ostaa ja satana nyt ei mukamassa niinku vittu kuin 1. Rahatkin on mukaan mennyt mä oon käyttänyt kaikki rahat vaikka 200 €. Mun mielestä 2 ihmisellä jaettuna 100 €. Mä ostin 80 € 2 lätkää lolei. Missä ne on? Mä annoin vielä vittu omaa kiltteyttä, että joo, käytä sä vaan loppu 20, saat 40 käyttää enemmän. Ei, vittu siinäkin jotain ihmeellistä vittu, mitä? Mitä mä tarvit kuin ne 2 lätkää lolei, kiitos. Mut en saanut niitäkään vittu. Joo. Ja niin. Oli ihan vittu röökiä ja torstaina tulee rahaa, ehkä se ei oo niin paha. Joo. Niin. Joo, hei. Niin tuli semmonen tässä näin, tuli ostettu pitkästä aikaa vittu Xalolee tos muutama. Otin nyt semmonen 3,5 milliä. Saa nähdä mitä ne vaikuttaa. Viimeksi mä otin 6 milliä. Meni kyllä muisti niin täydellisesti. Muija ei muistanut mitään. Oli vaan semmoista, sit meillä oli kuitenkin 1 lätkä ja puoli lätkää molemmilla. Eli 1,5 lätkää molemmilla. Ja sen jälkeen kun me syötiin ne 6 ja tultiinkin kämpyyn, niin ei sitä sitten enää ollutkaan niitä missään. Me oltiin syöty niitä tänne ihan helvetisti. Ja nyt ollaan sit ostettu taas 1 levy. Otettiin 3,5 molemmat. Ja nyt yritetään vähän katsoa, jos olisi pidetty muistia tai jotain muutakin. Ei vittis olla ihan kanttuvei. Nyt mennään. Polttaa ne vitusti Suomessa alun perin. Totta kai, koska tässä on saatana tuo... Mitäs tää nyt on sitä vitu estämäsaineet. Pistää suonet ihan paskaksi. Polttaa, nyt alkaa polttaa jotain niinku... Otas pakkia. Kyllä nousut tulee. Joo, on se siellä vielä. Joo, tööttää. Minne mä? Siinä tuli pieni tommonen, katsotaan. Pieni tommonen niinku, sanotaan nyt tää amfetamonihan on tän niinku alkuperäinen nimi. Mut mä sain tähän ensimmäiseksi, siis vittu kun mulla on ADHD. Ja mä vedän noita vittu metylifenidat ja konsertaa kaikkea hihaa vittua tämmötiä näin, se toimii heti. No korvaushoidossa on otetaan pois, et sä käy väärinkäytä niitä näin. Mut nyt kun sä oot ottanut tätä vokraa, tällä mä sain vittu 7 vuoden vittu vakavan masennuksen pois. Syömällä siis, en heittänyt. Se heittäminen tuli vasta jälkikäteen, sit kun huumeet kiinnostaa ja katsoo sitä vitun yhteiskunta niin paskaa. Ja kaikki vitun ihmiset on semmoista vitun kuraa. Mut hei, antakaa ihmisten elää niin kuin ne haluaa, niin katsotaan mitä siitä syntyy.